Crepo tuosta morran, niin pitää kolmatta osaa tästä. Tää on Dragon Ball Z, koska oli varsin tarina muodossa. Yksi on tullut sanan. Oh, vitsi, takaisin napparikas. No niin, Saiba meni tulee. Eli onko Saiba, eli niinku paskan meni. Eli paskan miehet. Saiba meni paskan miehet. Paskan miehet. Alright, come at me, sen. Se on hullua. Jos toi menee ekana, niin menkö? Kun tulee auttaa. Vaikka. Jamcha. Katso. Näin tulee. Kaikki koirat sai näköjään. Mä jättän suoraan tainoa. Tainoa. Oho. Sinne meni. Ai se olikin ohjelko. Täällä on niinku kaksi nämiä, mä en tiedä mikään. Huomenna nyt oli varkasta. Että. Jos tulisi nyt niin tästä tämä uusi ohjelma, moika uhaa.